Osaatko mainita sellaisia esimerkkejä, mihin ohjelmistorobotiikka erityisesti soveltuisi? No, monesti automatisointi ohjelmistorobotiikalla aloitetaan taloushallinnosta. Ihan siitä syystä, että siellä on isot käsittelymäärät, siellä on paljon semmoisia säännönmukaisia, rutiininomaisia tehtäviä. Ja myös semmoisia tehtäviä, mitä meidän pitää vaikka kerran kuussa kauden katkossa saada lyhyessä aikaikkunassa paljon tehtyä. Eli tarvitaan ihmiselle tukea ja apua sinne päivittäiseen työhön. Niin sieltä löytyy paljon semmoisia hyviä automaatiokohteita. Eli se voi olla ihan sitä, että me ajetaan jotain raportteja järjestelmästä, jaellaan niitä, tallennetaan, syötetään jotain tietoa järjestelmään, ylläpidetään meidän perustietoja. Eli toimittajan perustaminen on semmoinen tosi yleinen automaatiokohde, mistä monesti lähdetään liikkeelle. Sitä tehdään jokaisessa yrityksessä. Se noudattaa yleensä semmoista vakioitua työnkulkua ja siinä on helppo luoda robotille säännöt. Ja siinä onkin se oikeastaan avainsana, kun tästä ohjelmistorobotiikasta puhutaan, on se säännönmukaisuus. Mm. Eli meidän pitää pystyä etukäteen määrittämään säännöt sille robotille. Eli vaikka se ohjelmistorobotti on tosi ahkera, niin se ei ole kovin älykäs, vaan se tarvii aina etukäteen ne säännöt, miten sen tulee toimia.